Tervetuloa takaisin Pelimurrusiin, me olemme. Mä olen täällä jälleen kerran yksin. Miten teidän lauantai menee? Mä olettaisin, että tää on lauantai. Lauantai-video. Popin, mä hyppään sisään. Mihin sä vie mut? What is this? Miks sä viet mut tänne? Oh fuck, it's Kraken! Okei. Okay. Se oli Kraken. Toivottavasti se ei tuu takas. Voinko mä löydä ylös? Voin. Mä voin löydä alaskin. Dun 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 dun. Mitä? I love this place. Might go fishing in a minute. Ok. Ja mä vähän ole. What the fuck was that noise? No, ihan sama. Anywho. Hetkinen, mikä? Siinä on. Jumala. Perkele. Siellä on toi hito. Toi. Siellä on. Terminal error, ok. What? Oh, fucking hell. Wow, mä onnistuisin. Terminal OK. OK? Mitä se tekee? Okei, se ei tehnyt täällä mitään. Miten mä pääsen täältä pois? Time to die. Kelas tällaista. Kuole sinä. Ja whoop. Sinne moluskis. What is this? Okei. Okay. Toi. Ja toi. Terminal OK. Se on hyvä, että mulla käy niinku ihan hullu pulla. Siis Wait, mitä helvettiä? No, hakataan tätä. Siellä on avain. Okei. Basement key. Nice. Mä tykkään basementeja. Oh, wait. Mä en sanokaan yhtään mitään. Tää joku ottaa out of context. East error, south OK. Eli mä tarviin yhden. Ai. No. Mä sitten kuoli siihen. Onko se sitten täällä? Wait, what? OK. Oh fuck. Mä oon aivan uskomattoman huono näissä. Ei. Nope. Eikö tänne päin? Tää on. Mitä vittu? Vettä. Kyllä pyyt, se on vettä. Terminal OK. Mahtavaa. Tehdään asiat helposti. Mitäs mä vaan kuole? What is this? This all happened before, but never this bad. Okei. Okay. Missäs vidus mä olen? Täällä on joku koira. Itemis 2/8/16, coins 3/19, hearts 1/6. Aivan. New home selected. Missä mä olen? Mä oon takas kotona. I'm home again. Mitä mä hyödyy tosta? Muuta kuin, että tää aukes. Areas 47. Ok. Runs 24. Time. Jotain. Luteita. You see me, dog? You see me? I am dead now. I am back. Siellä ei ollutkaan mitään. Ok. Oliks täällä jotain? Mä vähän veikkaan, että ei ollut. Joo, nyt mä muistan tän.
Pystynkö mä teleporttaa ton härpäkkeen kai jonnekin muuallekin? Käydäs kattomassa. Toi... Nähtävästi en. Eli mä... Joo, ei se. Se vaan vie mut takas tähän, eli selvä. Selvä pyy, en mä tonne alas halun nyt. Mitäs... Mihin päin mä haluisin nyt lähteä? Lighthousein mä oon käyny. Ai niin, mä oon nähnyt nää puut ihan kokonaan. Slap slap. What is this place? Oh, mä varmaan pääsen täältä sinne. Mitä vittua täällä tapahtuu? Ketä te ootte? Au! Au, au, älä tapa mua. Don't kill me. Mikä vittu tuolla? Näettekö? Brr, blab. Mitä blabbi? Aha. Olisiko tää uusi tota... ei ollut. Your bed is upstairs. se oli niin lähellä. Se oli niin lähellä. Your bed is upstairs. Selvä. Se murhas mut. That son of a bitch. Eli tästä ylös. Vois mä vaan skippaan ne tappelijat? Mä katon ton myöhemmin. Pystytkö mä vaan juoksen näiden ohi jotenkin? Aha! You never catch me! Jaa, baby, substairs. Niin mä olisin vaan jatkanut vähän ylöspäin. We used to keep crates in here, but people kept hiding under them. Aha! Kuka sä oot? I don't get paid much, but it's really good exposure. Uff. Okei, tuolla ei oo mitään muuta. Pip, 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 pip. Toi on hotel. Se on hotel. Nähtävästi tohon pitää rakentaa jotain. Oh, fuck. Ha, it's you, I'll go to the hotel. Ha, okei. Okay. It's you. Mistä sä tiedät, kuka mä olen? Holy shit! It's an ambush! Snake! It's an ambush! Holy shit, mikä vittu tuo? Onks tuollakin joku heppu? I lost my credit card, help me find it. Hold, little warmer. Fuck, sä oot jumis. Real warm. Hot. Älä kuole nyt, mies. Time to get some burgers. Okei. Okay. Selvä. Minne? Mitä postipistellä? The sword factory is practically next door. Please hurry up. Aha, okei. Okay. Where is the door? One of my regulars started hanging with those bandits. Such a shame. Se oli toi. Tossa toi. This place rules. Okay. Aloitetaan uudestaan tää kohta. Sit sinne ilas. Au. Au, au, au. Hetkone, oliks joku näistä regulaari? Tapois mä sen. Mä vähän veikkaan, että mä tapoin sen kantiksen. Toi on kai hoidettu. Tuolla on sydän. Se, että miten sinne pääsee, no fucking idea. Ton luun mä ainakin voisi käydä hakea. Aha! Selkee. Jos mä menen tänne. To find us, find your... reality is relativity. We wrote this together, Mary. Those who seek wisdom, but substance is one, life nothing but time, this right... This is the right floor.
Ah, shit! Mikä vittu toi on? God damn it. Silloin oli jotain. Jäädäs kattoo uudestaan. Ai niin, nää on nää. Älkää ampuko mua, kiitos. Where do you treat me your feet, the rocks won't meet? Okei. Fiends dressed in woods be defeated by goods. Okei. Sitten oli tämä. Hi, I'm Mary. If you stay on your right... Stay on the right floor, we will haunt you with hints. Aha, okei. Selvä. Mitä tää halus? Where you treat your feet, the rocks won't meet. Where you treat your feet, the rocks won't meet. Mä en ymmärrä. I do not get it. When stuck in sand, patience helps a hand. Aha, okei. Selvä. Jotain banditeista. Mitäs täällä? Mä en tiedä, kävikö mä täällä alhaalla? Saanko mä täällä liikkeelle jotakin? En. Täällä on maineri. Maineri työssään. Ups. Our boss is terrible, I'm striking. Ok. Pommi. Welp! Se meni putkeen. Mä en tiedä, miksi mä ajattelin, että siinä tapahtuisi jotain muuta. Mut... Niin. Anywho. Olisiko täällä jotain muut kivaa? What is this? Vettä. I don't want to work. I wish I was on a boat trip. Okei. Okay. Loppuu se valittaminen. Figuring out the safe ways to detonate these bombs, I'm so done here. Jep! Ei edes auta, vaikka olisit kuinka kaukana. Sprat. Eli mä tarviin jonkun aseen noit varten. Mikä vitun niitto tää? Ei näkään mikään. Ja sieltä ei löytynyt mitään. Eliks mä tän ihan läpi kotasi? Ai kun niin, tää tulee vaan tohon ylös. Tähän näin. I see. Mitäs mä tällä luulla teen? Nyt pystyn hakkaa. Mihin ne jäbät hävisi täältä? Te vaan päätti, että mä lähetän menee. It's a secret. 4 kolikkoa jo. Haluuks joku täällä luuta? You want my funny bone? I should have stayed under the box. No nyt mä oon tää. Kato perkele. Koiralle luu. En tiedä mitä se hyödytti, mut mä annoin koiralle luu. What? Hetkone, olisiko se? Ei. Mennään takas tänne. Onko se luu... Jäikö se luu sille koiralle vai... Mulla on vähän semmonen kutina, ettei jäänyt. Oh fuck, älkää ampuko mua! Joo. Näin mä vähän oletin. Elikkä mun pitää antaa koiralle luu. Se... Ei mun pitää nyt tonne mennä. Kävi muuten uskomaton pulla ton kanssa. Näin. Slap. Siihen tuli sydän. Okei. Mä en edes nähnyt sitä sydäntä. No joo. Time to die. Nyt siellä on se luu jatkuvasti messissä. Eräs hotelli. Dem Hotels. Mitäs täällä vasemmalla oli? Missä siis mitään tätä? Niin täällä oli nää kaverit. Eikä perseeseen siitä edestä. Mä lauta. Tää mun piti käydä kattoo. Jos mä työnnän tän tohon, niin mitään ei tapahdu.
Vikkuisko tää tänne päin? I wanna kill you. I want to murder you. Ei sitten. Ei sitten. Tämä muistuttaa mua hieman tosta Baniosta. Baniossa on just näin. Ja tuolla ei ollut kuin toi. They pollute my water, laugh at my lawsuit, and now I can't go back. Oh shit. Joo, pommit pitäisi räjäyttää jotenkin. Miten mä räjäyttän? Ah, niin mä en pysty täällä tekemään mitään. Ah! Malauta. Mitäköhän mä keksin tässä? Mihin päin? Toi ei tippu alas. Fuck. Mä aika pitkälti tän nää huudit tästä kattonu. Eli oikealle päin olisi vielä jotain. Aa, joo. Nyt mä... Ei mun pitänyt tänne tulla, kun... Ei. Älä mene tänne. Mene tästä kotiin. Ei kuole. You're dead, son. You're dead. I'm the muffin man. You're dead. Tänetään toi tohon. Ah, perkele! Mistä mä pääsin sinne? Pitäis jotenkin päästä... Perkele, kun mulla ei ole karttaa tästä. Mä en enää muista, että missä toi... Aa, se oli varmaan tästä oikealla. No ei ollut tästä oikealla. Eikä se varmaan tästäkään oikealle ollut. Ei. Tonne mä en pääse. Tää tulee takas tänne, okei. Okay. You're dead, son. You motherfucking dead, son! Ja tää tulee takas hotellille. Missä helvetissä oli toi? Se olisi niinku tämä, mut mä en enää muista, että... Joo, kuola pois. Ei tonne oikeelle. Itseasiassa joo, se oli täältä. Se oli täältä. Tick-dung. Per Xbox the spot to give darkness a shot. Okei. Okay. Mitäs mä tapaton? Sit tuli sydän. Tämä selvä. Nois. Se. Täällä, tää traileri. Mut täällä ei oo tota... Teleportteri. Aha, okei. Okay. Sneakerhatti. Tää oli tää, että halus... Oh, fuck. Noin, nyt toi aukes. Mahtavaa. Tota mä nimittäin etinkin, että... Mä oletin, että se on jossain täällä. Mitäs nää? This damn desert goes on forever and there's nothing there. Aha, sille ei ollut mitään... Mitään sanottavaa. Rahaa. Vielä 2 kolikkoa. I need 2 more coins. Sitten on kaikki hyvin. What? What is this? Raha! I got me some money. Hetkonen. Ah, shit, dude. No, ei voi mitään. Mites toi sneaker shoppi? Onks täällä jotain muuta? Nope. Täällä ei oo muuta. Ehkäpä. Fast shoes. Mä haluun noin fast shoot. Tuolla on desertti.
Täällä sit se miakkojen heittelevä kummitus. Endless Desert. Ok. Mitäs mä kierrän tätä seinää pitkin? Niin sit se vie mut jonnekin. Aristis. No, mitä tossa lukee? Älkää liikkukona. Ruins. Aha, okei. Okay. Jatketaan ylöspäin. Väistöliike. Evasive maneuvers. Jos matkaan näköjään voi. Tää ei taida loppu koskaan vai? Tää on Endless Desert. Tää ei ikinä tuu loppumaan. Ainakin mä löysin ruin... Ai? Löysin ruinsit. Ja ei päässy mihinkään sieltä. All Sprite. Mitäs sitten täällä edeläs? Käviks mä tuolla? Mä en oo varma käviks mä täällä. Ah. Sä tuo mut takas tänne. Mapped every location, the sword throwing go Oasis Ghost is only a rumor. Aha, okei. Okay. Eiku hetkinen, mikä tää on? Come see me at my boat. Aaaaaah, mä annoin ihan kokonaan ton boatin. Mä olisin voinut mennä jotain nopeampaa reittiä, mut fuck it. Mutta kun mä joudun juosta tänne sneaker-hattiin, että mä pääsen käyttää tota teleportteri. Ei oo paras mahdollinen juttu tää. Noi, tähän kuollaan. Shit, käydään katsoa tää bouttimies. Whoop. Come see me near... Niin, tää, joo. Mä unohdin täysin, että kuka se äijä oli. Welp, Ai vittu, se one-shottailee. Holy shit. Hei. Ensi kerralla tässä jutussa. Otetaan tappaa toi tyyppi. Yeah, boy.